tuossa mun iskä ja tuossa on äiskä ja tuossa on mun sisko. Ja tässä on mä. Mua ehkä välttämättä tunnista niin hyvin, kun mulla on toi suukapula suussa. Opi, perhevoimalla tosi kovalla SM-klubilla käymässä tuo New Yorkissa. Jos ihmettele siis, miksi meillä on tää niittinaamarit kaikilla päässä. Kato nyt. Mä oon nähnyt tuossa tyhmän albumin ainakin 50 kertaa jo. Kuule nyt Alpo, ei tähän voi kyllästyä ikinä. Ei ikinä! Niin. Oho, jaa, no niin. Nythän me päästään mun lempiaiheeseen, eli omaan kultaan, vai mitä? Joo, tässä oli meidän pääkuvia. Onks sä nähnyt? Kato, tuossa pappi vihkii meidät. Ja nyt me nähdään Morsius-viittiin. Oli meinaa kyllä liukuvoiden lopussa silloin. Se on niin nättinä. Tässä siinä on se hääpuku päällä. Voi että, meillä oli niin ihanaa, niin. Joo, niin joo, nää on näitä tyhmiä kuvia, joo. Tässä se on vähän myrtsinä tää mun kulta, kun mä menin pettää sitä sen vasemman siskon kanssa. Mutta ei näin meidän välilläni. Kyllä mä vieläkin käyn vasurilla, mutta silloin mä pistän tän oikein käden kaivaan persettä ja mä hämään sitä sillä tavalla. Katsotaan alusta. Voi vittu, mä ton kattelin sun kanssa just eilen, en saatana lähde enää siihen. Jää, jos ei sulle albumi maistu, niin kyllä mä sen kuule itsekin kuule luettua saan, niin. No kuule, ole hyvä vaan. Selvä. Alpo, pistä porno pyörä. Ei, kato Kipe, täällä on sitäkin osastoa täällä lopussa. Kato tätä kuvaa. No vittu, kun ei kiinnosta, että tee mutsinussia tai vitun aasia tai tee näin satana kookospähkinä, kun sen kassin keskellä kusiasteessa. Se mitä? Lauletaan sitten vaikka välillä. Ei lauleta, vitussa lauleta. Isä on paskapää, äiti on kusipää. Ovessa lukee paska ja kuusipää. Rantalo, me vittu. Me painu sinne satanaan talkkarin käppää tai joku muun naapuri. Ii. Vittua, sun tarvitsee täällä pyöriä aina. Mulle tatuoidut miehet ei kiihota mua niinku pätkääkään, niin. No mitä ne olis vittu ruumishuoneelle tai vittu vanhainkotiin tai lastentarhan pihaan kyllä? Lastentarha? No siinäpä idea kyllä, mutta sitä ennen. Taisit Kipe pistää tyttöä vähän kakkoseenkin. Ui. Kyllä päiväkodit on ihania paikkoja. Ja tarhantäidit. Voi vitsi, kun olisi taas pikkulapsi, niin pääsisi tarhantäitien hoivattavaksi. Saisi tankkia, pylly ja vaipat päälle. Ui. Ja mikä siinä on? Ui, onko ne nokialaiset vai? Kyllä. Aidot kontiot. Tästä on pakko kertoa kyllä jätkille. Moi, Rantala täällä. Joo, mennä. Joo, moi Rantala täällä. Mennä. Joo, moi Rantala täällä. Mennä. Noniin, moras. Hyvä jätkä, terve. Ette ikinä arvaa, missä mä täällä oon. Kyllä, aivan oikein, lastentarhan pihassa. Ette ikinä arvaa, mitä mä näen.
Mä näen. Kautta pyhän Freddie Mercuryn pallihien. Pakko saada nauhalle. Rankala! Panu helvettiin sieltä, me ei päästetä sua sisään! Ei päästäkö sisään, mulla on tärkeet asiat! Kun meitä ei kiinnosta! Jää, selvä! Mikä sulla on Pekkuli pääs? Valiohattu. Valiohattu? Totta kai, niin joo, joo. Tyhmä kysymys, sori. Joo. Mitä se tekee? Estää höyryn haihtumisen päästä. Ja niinku promillet vai? Ottaa kuukauden kuppia tää päässä, on känneimässä, mitä kukaan on koskaan ollut ja tulee olemaan. Tää kuoli. Toi nyt kuulosti kyllä Pekkuli mun mielestä ihan tyhmältä jutulta. Mistä sä oot tommosta kuullut? Takaverilla. Morjes! Meikä on telkkarissa? Kauan. Teidän telkkari hallintaan, koska te ette päästänyt mua sisään. Niin. Voi perse, toi homopaa on joka kanavalla. Pakopaikkaa ei ole, rakkaat puppelini. Mitä sä oikein haluat? Niin kun mä sieltä oven takaa huutelin, mulla on teille tärkeitä asiaa. No mitä asiaa? Katsokaa tarkkaan. Toivottavasti nautitte! Palauta TV välittömästi meidän hallintaan! Ilpes! Muuta mä kerron Jammulle, mitä sä teit sille viime viikolla, kun se oli sammunen. Voi kertoa ihan vapaasti. Se jätkä ei pelota mua enää yhtään. Se on nykyään aika rauhallinen Jannu se. Nyt on Rantalla kyllä se on lopullisen. Niinhän te luulette, mutta mä näin tuolla pihalla äsken jotain todella todella outoa. Ja teidän onneksi! Mä sain kaiken myös videonauhalle tallennettua. Ja jos tää on jotain koirien pökälän juttuja taas, mitä saa kuvaa, niin mä otan... Paitti! Filmi alkaa nyt! Sain kyllä oikein isän kädestä, mutta oli se sen arvosta. Siis onks toi oikeesti Jammu? No itsehän te sen näitte. En mä ymmärrä, mä... Mitä, miks, mitä Jammu, mitä? No niin, herra Jammu. Te ette vaikuta läheskään niin stressaantuneelta kuin edellisen kerran tapasimme. Niin joo. Mä oon kyllä aika hyvin pystynyt unohtamaan noi työ- ja kotiongelmat. Joo, niin on. Hyvin on tehonnut. Jakomieliterapia tuntuu olevan ratkaisu ongelmiisi. Niin tuntuu joo. Musta tuntuu jotenkin, että mä oon ihan eri ihminen. Ihana ihminen. Mielenkiintoista. Kerro toki lisää. Joo, musta jotenkin tuntuu, että mä voisin halata koko maailmaa ihan sille rutista ihan kunnolla ja kuunnella lintujen ihanaa laulua. Muita tuolla töissäkin sanoo, että mä oon ihan eri ihminen. Pystyy nauttimaan, tiiäks, ihan kunnolla luitten katkomisesta ja päitten irrottamista ja kirveellä hakkaamista. Joo, pomokin sanoo, että mä oon tehnyt ihan vitu hyvää duunia viime viikolla. Mielenkiintoista. Entä kämppäkaverisi? Miten he suhtautuvat muutokseesi? Ja ne. Mä en oo kyllä hirveästi niille mitään kertonut, vittu, kun ei niille viitti kertoa mitään. Vittu, kipeä kusettaa! Pekkuli on mun viinat, vittu, ja Alpulla on vittu rillit, saatana! Paska pitäis tommosesta haeta pihaa. Ja Rantala, saatana! Minkä takia sen pitää koko ajan esitellä mulle sitä kulliaansa, häh?
Sano sää, saatana, kun sä psykiatriot, hä? Koittakaahan nyt vain rauhoittua, herra Jammu. Saanen muistuttaa, että olette täällä tuomioistuimen velvoittamana. Jos hoito ei tunnu tepsivän, niin vankilatuomio odottaa. Joo, täytyy rauhoittua jo. Täytyy ajatella päiväkotia. Joko terapia, olette aivan oikeassa. Tehdään nyt niin, että aion suositella teille lisää lasten seurassa oloa. Aion ehdottaa johtokunnalle, että saisitte adoptiolapsen hetkeksi jakaa hoitoosi. Oh joo, kiva juttu. Mitä hän on jätkät sanoo? Että sun pappi, sekin on ihan täynnä. Ota tosta. No niin. Kato, Jammu, morjesta. No moro moro, heistä viinaa tänne. Entä eikö pillimehu maistu enää? Mitä vittua sä sanot, ha? Jammu, ota tosta. No niin. Miten päivä mennyt? Ihan hyvin, miten niin? Onko hakannut monta tyyppiä, pöllinyt niiden rahat? Joo, on. Ihan vitusti. Ainakin 5 punkkaria vedin turpaan, ihan vitusti. Oliko kiljulasku myöhässä vai mitä? Jotain sellaista, joo. Se on aika pitkä tarina, ette te kuitenkaan ymmärrä. Mitä jos koittaisit selittää meikäläiselle oivassa tuopin ääressä? Mä tarjoan! Kato, morjesta. Kuulkaas hei. Nyt meidän pöydässä istuu kyllä semmonen tappelupukari, ettei löydy hermonosta toista. Tässä on Jammu. Eikö sä käynyt tänään punkkareita vai hakkaamassa? Ah. Tänään käynyt jotain punkkareita. Joo, niin kävin hakemassa noita kiljuvelkoja pois 5 punkkarilta. Ei ne olisi vastannut maksaa. Ne kävi sitten porukalla päällä. Ensimmäinen kun tuli sieltä suoriltaan. Hyspala vertaisin vastapalloa, niin kaikki hampaat lensi suusta. Joo. Sitten seuraava kun tuli, niin potkasin säkeelle niin kovaa, että säkeet tuntui kurkussa asti. Aina tuli päällä, niin pyykkisin jalan alta ja vetäisin kirvarilla munille. Niin, sitten kolmas tuli sieltä. Ei mitään, otin kurkusta kiinni. Ei hän ole ihan jatkossa. No. Mikä se on hauskoa jätkä niinku? Vituhaa. Siis kyllä vähän heikinpä tiiä, että mä oon hauska jätkä, mutta kerro mulle, mikä musta on hauska. Se on sun tyyli, mikä sehän tiedät? Niin tyyli, siis pukeuduks mä tekin hassusti? Vittu, änkytääks mä joten? Häh? Änkytäänkö? Ei, siis... Sano mulle, kipä, mikä vittu mussa on noin vittu hauskaa! Onks mä jotenkin pelle? Onks mä pelle? Jammu! Sä oot telkkarissa, näkyy kaikilla kanavilla, seksikanavillakin. Saatana! Psykiatri. Sait vähän hyvää. Nyt olisi mun vuoro. Ihan mitä vaan, Kipa. Ihan mitä vaan. Mä tarvitsisin vähän tietoja. Jammuhan on sun potilas, eikö? Mä voin puhua potilaista. Kyllä sä Kipelle voit kertoa. Kipelle voi kertoa, kato, ihan kaikki. Synkimmätkin salaisuudet.
Jos mä pistän kättä tänne. Kerro vaan. Kerro vaan. Jamo. Jakomiehiterapiassa. Okei. Okei. Hänen stressiä vähennetään hankkimalla hänelle uusi henkilöllisyys. Okei. Jatka vaan. Tässä tapauksessa se on lastentarhanopettaja. Okei, okei, kerro lisää. Jatka vaan. Hoitoa tarvii tiivistää. Hän tarvii. Jamu tarvitsee. Mitä se tarvii? Kerro. Selvä. Kiitti. Mitä? Ootko sä jo lähdössä? Joo. Etkö sä rakastakaan? Joo, ihan kuin kivessyöpää. Morjes. Rantala, morjes. Mulla olisi sulle vähän uutisia. Ole sattu. Morjes. Sulla on... Jammu, sulla on tänään lähetys. Ja mitä? Jakomieli Jammulle. No niin, kato mitä se. Älä itke, älä itke, älä vaan itke. No niin. Mitä ihmettä tää nyt oikein on? Mä pitää hoitaa tätä vauvaa. Tää on osa mun terapiaa. Älä itke, paha setä menee pois. Jätä tommonen vauva. Hei! Hei, mitä sä nyt teet? Näytäis pikkasen esimerkkiä tolle pikkuvauvalle. No niin, paha setä tossa vaan nörveltään. Yritätkö sä nyt myrkyttää tota, mitä? No viinaa vasta viiden vanhana, niin. Vauvalle kolja. Vitsi! Nyt mennään kyllä ulos leikkimään. Aapo! Jammu, siis mä en edes tajua, miksi mun pitää olla täällä sun mukana? No sen takia, että jos toi pasko on housussa, niin sä tulet vaihtaa vaipat. Emme! Mä en mennä paskaan koske. Piste! Vitsi! Moi. Hyvä Jammu! Pitu lesa! Ei Jammu! Hyi vittu! Täällä haisee paska, hei! Vaihda ne vaipat, hyi vittu! Sä vaihdat ne vittu vaipat! Okei, okei, mä vaihdan! Hei, joko sä vaihdoit? Tuo vauva! Perse on ihan karvan! Ja noin munat kans! Tuo kulli seisoo! Sehän on... Rantala! Morjens, morjens, morjens! Hehehehe!
sinä koska tietsit? Alkaa Pekkulle olla aika kypsää kama. Ota nyt se hattu jo pois sen päästä, siellä aivothan sulaa kohta. Ei olisi iso menetys. Ei vai se on mun vuoro. Miten Alpo? Eikö näytänyt mä aika hyvin vauvaa tuossa tänään? No joo, paitsi mun pippeli ei oo mikään tutti. No, minähän sitä nyt paraskin imitaattori välillä erehtyy. Hei, missä jammu? Se pimahti. Ja joutui pöpilään. Mielenkiintoista. Äärimmäinen shokki on sekoittanut täysin jammun ja hänen jakomielipersoonansa. Mutta eikös hänen voisi kokeilla tätä uutta kehittämääni adrenaliinisteroiditerapiaa? Mahdollista, että se tekisi jammusta entistä aggressiivisemman. Mutta sitten me voidaan sanoa, että jammusta on tullut normaalia. Päästä se kotiin. Aivan. Saankin sitä paskaa.